freelance-toimittaja Jemö Kettunen haastatteli rap-artisti Kettomassaan, eli Aleksi Lehikoista. Varsin erikoinen juttu julkaistiin 13. marraskuuta 2022 Keskisuomalainen lehdessä. Itse en voinut olla huomioimatta sitä, että Kettomassa käytti lyhyehkössä haastattelussa niinku-sanaa 25 kertaa. Kettomassa saattaakin olla niinkuttelun Suomen mestari. Sain siitä aiheen lauluun. On se niinku vaan niinku hurjaa, kun niinku kaikki on niinku kurjaa, niin kurjaa, niin kurjaa. On se niin kuin vaan niin kuin hurjaa, kun niin kuin kaikki on niin kuin kurjaa. Ei ois niin kuin mitenkään niin kuin uskonut, et elo vois niin kuin mennä niin kuin poskelleen, niin kuin se on niin kuin mennyt. Tai ainakin niin kuin näyttäis niin kuin menevän, niin ainakin niin kuin pikkuhiljaa, niin kuin hiljaa pikkuhiljaa. On se niin kuin vaan niin kuin hurjaa, kun niin kuin kaikki on niin kuin kurjaa. Niin kurjaa, niin kurjaa, niin kurjaa. On se niin kuin vaan, niin kuin hurjaa, kun niin kuin kaikki on niin kuin kurjaa. Mut kai tästä pitäis niin kuin nousta, niin kuin mies, eikä vain niin kuin valittaa. Onhan mä kuiteskin niin kuin mies, tai niin mä ainaskin niin kuin luulen. On se niin vain niin hurjaa, niin kuin hurjaa, niin kuin kaikki on niin kuin kurjaa, niin kuin kurjaa, niin kuin kurjaa, niin kuin kurjaa. Mut jospa Jesse niinku auttais mua, taidan niinku laittaa niinku kättä niinku ristiin. Jospa joku niinku kuulis mua ja niinku jelppis kolhittua. Niin alhaalla ei kukaan kulje, ettei siellä Jeesus ois, hän ei ketään luotansa sulje, eikä karkoita yhtään pois, hän ei ketään luotansa sulje.